No niin, kello on joku 5:40. Että täällä on pilipunen taas. Mulla on vielä tässä makuupussissa ja yritän samalla makuupussista käsi pakata kaikkia tähän, mutta kohta pitää varmaan nousta ja jäätyä. Pakata. 6:02. Oispa tässä vessa. Mä päästä käymään vessassa. Ei, onko tuolla vessa? Käympä kattoo. 11,5 kilsaa että tälle päivälle. Tästä pikku oikopätkä. Että saadaan taas vähän kasteltua kenkiä lisää. Nehän on toki ihan lökimään edelleen. Täällä pitäis päästä läpi. Vähän liukkaita nuo junat oksat mitä täällä on. Poikyttää. Joskus enää pitkä matka muittekin tieksi luokittelemalle uralle. Se on vähän puolukoita anteeksi. No niin, tähän pääsiipä näinkin huikea hienolle uralle. Ja saapa nähdä minkälainen tuo seuraava saraati sitten. Taitaa olla jo suhteellisen lähellä sitä Siperian kämppää. Siellä nyt viimeistään pitäisi olla vessa, mutta jaha, siinä onkin sitten kunnon ylämäki. Nostaanpa se. Mitäs meillä on ruskaa takana? Eka päivä oli 5:80 plussa 31 siirtymää Kouvolasta Verlaan, niin sitä ei lasketa. Toinen päivä 3:60 eli 9:40. Nyt 12,8 päälle, niin ehkä mitä 9:52,8. Nätti uso täällä. No niin, päästään tällaiselle tielle. Tämähän on veetty just tuossa tuoretta soraa. Ei, tämähän on ainakin tässä ihan hyvä. Ja se loppukin siihen se hyvä sitten. Täällä aika saman tien tämmönen murkula. Ihanaa. 10-14% irtosoraa ylämäkiä. Mikä sen mukavampaa. Tiesin mä tän mäen kyllä. Ja tulin tälle reitille. Tuolta myöhemminkin olisi päässyt asfaltilta pois, mutta se pätkä jouttaa sitä ihan kahdesti. Niin tällä ei saa enemmän uutta. Vaikea pukia. Kun näkyy näitä hyvin kosteutta tiivistyy tähän meriin. 301 ja tuon kyltin mukaan 300. Saakeli mikään mäki. Eikä muuten lopu vielä. On noustu tätä helekkarin murkulaa. Varmasti jo pitkälti yli 100 nousumetriä. Se oli jyrkimmillään sitä 14. Nyt näköjään 12. Näköjään taas toinen ura on parempi. Tai vähemmän huono. Ja sitten varmaan taas kohta pitää vaihtaa. Sitkuttaa. Saa nähdä kuinka pian se sade tulee päälle. Tänäänhän vielä kun katsoo eilen aamulla, niin tämän päivän piti olla kuiva, mutta ei näytä siltä ennen. Mistään vaan tuoltakin näyttäisi pääsevä läpi. No se 316 metriä ja sitten huijautettiinkin sieltä alas nyt enää 239. Mutta 50 vähän reilu. No oikein hyvä semmonen renkaiden rikkomisvauhti. Siinä oli vielä vähän pienemmät urat kuin tässä. Tuossa oli äsken yksi risteys, missä tuli vähän enemmän liikennettä. Olisi voinut olla vähän aikaisemminkin. Ja jonkun tiedostelun mukaan tässä risteyksessä on laavu. Oi jumalauta, että toi on paljon parempi tuo toinen tie. Ja tästä me mennään vasemmalla, mutta tässä pitäisi olla laavu. No, mä en nyt sitä vielä etsimään vaan. Mä menen tänne. Ei kyllä näytä kovin laavulta. Laavu. Pitää katsoa vielä tarkemmin kun tulee takaisin. Tästä pitää tulla takaisin, valitettavasti. Aurinko paistaa. Kohta Siperian kämpällä tätä reittipätkää, mikä muistaakseni sisältää vielä sen puulajipolun kiertämisen. On reilun 4 kilsaa jäljellä. Et tosiaan kun tullaan Siperian kämpälle, niin siellä on semmonen puulajipolku, minkä varten on istuttu yli 20 eri havupuulajia. Ja se parinkielisen polku pitää
kiertää ja palata takas tuvalle ja sitten saa leima. Nyt ollaan puulajipolulla. Se on heti ensimmäisenä Siperian lehtikuusta ja sitten on edelleen Siperian lehtikuusta. Pari kilsaa tätä. Aika hitoon paljon mieluummin äskeistä ryttyitistä. Tuo pisto Siperian tuvalle tuo tie oli taas sitä samaa pakkautumatonta irtomurkua. Mitähän on kun mulla hirvikärpä? Mikä tuolla mönkii? Musta kuusi. Joo, ei tainnut olla kuitenkaan hirvikärpä. Toivottavasti niitä ei ole näin pohjoisessa vielä. Tum. Boing, boing, boing. Meneekö se nyt sitten niinku tänne? Puulajipolku. Puulajipolku. Vissiin kamera vähän märkä. Ei sen puolelle. On kyllä jokaisen tyypin nilikat tämän ajamisen jälkeen kanssa. Ellei tuo aurinko sitten keekiä kuivattaa. Ennen kuin sade tulee. Ei ole mikään hirveän iso polku on, mutta aivan hyvä. Vähän vaan tuo kaikki märkä varvikko. Kastelleepä nilikkoja tuossa. Yli puolet on jo ajettu ja mitä tullaanko mä takaisin tielle tästä? Jotkut noista juurista on vähän liukkaita. Nousee, nousee, nousee. Nousee, nousee, nousee. Vieläkö se pitää käydä paluulla? Pitää varmaan. Ennen kuin mennään tuvaan. Liukasta, liukasta. Sukelletaan tonne kuusikkoon näitten juurien myötä. Vasti ei. Haluamme tuolla takajarrut käyttää. Ei se kovin helppoa ole. Teknisen ajaminen tämän kameran kanssa. Heiluu niin perhanaasti tuo kamera. Oho, onpa jäänyt iso vaihe päällä. Mennään sinne tuolla, niin ei mennä sitä kuusikkoa. Niin aika väärinpäin. Tuosta noin ja... Menikö pikkusen vinna? Meni pikkusen vinna. Ruutuun kuitenkin. Tuosta. Aika 7.59 täällä ja... Näkee tuttujakin. Mitä Pertulla mennään? Oispa Thunderburtit. Siperia opettaa niin sanotusti. Mitäs teillä ei täältä edes näe, sieltä näkee, mutta on kuitenkin 35 milliset, ettei vaikka 25 milliset. Joo, eikä se kansan taas liikkua. Tsemppiä. Ihan kohtuullinen usvameri tuolla. Erottaako sitä edes taivaasta mitenkään? Ehkä ei. Siellä laaksossa on vissiin joku joki. Löytyypä hieno oikopolku. Jytillä ja Sirkiä oli tuossa tulossa vastaan, mutta en ehtinytkään. Tiedä, jääkö ne poliisemaan Laineen kanssa sinne niin pitkäksi aikaa. Mä käännyn noista reitiltä jo pois ennen kuin ne ehti tulla vastaan. Ei, pääsekö tästä Rovaniemeen? Joo, pääse. Pääsee kyllä. Jaha. Ne ei saa auttaa meitä, mutta minä saan auttaa. Ei osallistujia. Tuosta oli äsken jonkun hanska. Punainen näytti siltä, että ne oli jollakin lenkeillä kiinni, että saattaa olla jonkun osallistuja. Mitä täällä on tapahtunut? Kuinka paljon niinku ollut jotakin roskaa? Ehkä ne hanskatkin oli tippunut tosta kyvystä. Olisiko sitten joku on vienyt jollakin peräkärryllä roskia jonnekin? Niistä puolet sinkoillut tänne tienvarteen. Jei. Voisiko tällä Rovaniemeltä jonkun lounaspuffa? Sitä ootella siellä sitä satteen alkamista ja lähteä sitten sateeseen ajamaan. Kuulostaa se hyvää. Mutta joo, kyllä niinku tämän päivän Pekka kiittää sitä, että eilinen Pekka, yövuoron Pekka jakso puurtaa. Ei se ollut herkkua yöllä, mutta nyt on niinku melkein tonni polettuna.
988, jos mä laskin oikein. Sehän tulee sitten reilun puolen tunnin, 40 minuutin päästä tulee tonni täyteen. Niin. Tuli tuossa äsken muistutettua pullaa sen verran innokkaasti, että meni ohi tuolla. Tuli yksi milestone täyteen, eli tonni tätä ruskaa. Tuossa ehkä 8-9 minuuttia sitten. Eli se meinaa, että aikaa on mennyt 2 vuorokautta 13 tuntia 50 minuuttia. Laskinko oikein? Sehän aika siis sisältää kaiken. Nukkumisen, tauon, pysähdyksen, ajamisen, purjehukset sun muut. Nopeamminkin on ajettu, hittaamminkin on ajettu. Mutta niin silloin kun ainoa kerta kun mä oon ajanut nopeammin, niin tonni on tullut täyteen ennen kuin mä oon nukkunut toista kertaa. Aletaan saapua Rovaniemelle. 10.50. Ja muistankohan mä oikein, että tuolla aukeaa buffa 11. Sinne vois mennä täyttämään itsensä ja akut. Vaikka että mun trakkerinkin akku on aika vähissä jo. Olis mä muistaakseni yli 30 eilen kun mä sammutin sen illalla nukkumaan mennessä. Sitten tuolta pitäisi tulla kohta tuolta noin vettä päälle ja se pitäisi kulkea samaan suuntaan kuin minäkin. Eli todennäköisesti mä ajan sitten sadepilven alla kohti pohjoista. Ja kovasti sä miettinyt, että jos mä ottaisin se hotelli ensi yöksi, niin mihin ottaisin? Pohdintaa. Eli toinen on halvempi, reilusti halvempi, niin 30. Ja toisessa taas niin aamiainen alkaisi tunnia aikaisemmin 6-7. No, pitää miettiä. Rovaniemellä muuten on ollut nyt monta kilsaa ihan vasta päällysettyä pyörätietä, niin menin tähän. Tuossa oli alkupätkästä, niin kun tää pyörätie alkoi tuolta idästä tullessa, niin oli vielä vanhaa asfalttia, jossa oli noin 13 000 poikkihalkeamaa per kilometri. Pari kertaa kokeilin siinä ajaa, mutta ei saakelista tullut mitään. Jos joskus mietitte, miksi joku ajaa ajoradalla sen sijaan, kun te ajaisi pyörätiellä, niin se voi johtua vaikka siitä, että perse räjähtää pyörätiellä ajamisessa. Plus sitten kaikki muut ongelmat, turvallisuusongelmat ja muut, kun siellä tullaan kolmion takaa eteen kahtamatta. Ja sitten tosiaan, vaikka tässä onkin hyvä pinta, mä voin kuvitella, että tätä ei ole talvella kovinkaan helppo talvikunnossa pitää, kun tuoltahan aurataan kaikki tuosta ajoradalta tähän pyörätielle. Ja sitten tuolla aikaisemmin niin joka ikisen pihaliittymä jälkeen tää sukelsi tuonne kauemmaksi ja alas ja kiipesi joka pihaliittymään ja taas uudestaan. Saa vähän lisää nousumetrejä. Mutta se sitä rantista, mennäänpä syömään. Mä en oo varmaan koskaan ennen varannut majoitusta kesken ruskan noin ajoissa. Niin kuin ei tälle yöllä vaan seuraavaan.